Halusin Olokodossa tuoda sen, että tämmöinen pieni perusyksikkö tehdään mahdollisimman laadukkaista materiaaleista ja niitä perusyksiköitä voi liittää toisiinsa. Ja silloinhan ollaan siis samassa mittasuhteessa kuin tatamimatto tai legopalikka. Ja kuten tiedetään, niin legopalikoista voi tehdä ihan mitä vaan. Totta kai kun niitä lähdetään yhdistämään, niin sit multa tullaan kysymään niin kuin koko ajan uusia yhdistelmiä. Niin mä heti ihan alussa ajattelin, että tähän täytyy löytää joku teknologiakumppani. Jari Lerssi Siililtä oli tietysti ennestään jo tuttu ihminen ja hänen kanssaan yhtä innovatiivisessa hengessä lähdettiin miettimään, miten tämä voitaisiin tehdä. Maikoto-applikaatio on tosiaan Olokodon suunnitteluohjelma, jossa ihan ensimmäisenä valitaan moduuli, jota käytetään ja sitten päästään katsomaan sitä 3D-ympäristössä ulkopuolelta ja sisäpuolelta sitä kämppää. Ja kyllähän Siili ja Jarin johdolla tuli paljon asioita, että tekivät ison työn siinä, että tämä puserrettiin sellaiseen kokoon, joka on looginen, tehtävissä oleva ja laajennettava myöhemmillä tarpeilla. Kyllä tunne on se ostopäätöstekijä, se on työhyvinvointi, viihtyvyys, kaikki kilpistyy lopulta tunteeseen. Ja siksi arvostan työyhteisöitä, joissa huomaa, että siellä on hyvä tunne tehdä töitä ja kyllä mulla semmoinen aistimus on ollut Siili-organisaatiosta, että siellä on hyvä tehdä töitä.